Mahtavaa maanantaita ja viikon alkua kaikille. Mä haluaisin haastaa kaikki kanssamapettajat. Ja mä varoitan, että tää mun haaste on aika paha. Mun omat kokemukset ja julkinen keskustelu ahdistuneisuudesta ja masennuksesta on saanut tässä vähän pohtimaan, että miten sitä oikein jaksaa ja voida hyvin tai voida pahoin. Omassa työssä niin taidekasvattajana ja luovuuden kanssa työskennellessä niin mä oon huomannut, että luovuus viihtyy rentoudessa. Jokaisella on varmaan kokemuksia siitä, kuinka stressitilanteessa ajatus ei välttämättä aina kulje ja toisaalta se on ihan tieteellisestikin todettu, että stressi kaventaa paitsi näkökenttää myös ihan siis ajattelua. Toisaalta luovassa ja rennossa ilmapiirissä ihminen yleensä voi paremmin ja toisaalta myös levittää sitten tätä hyvinvointia ympärilleen. Tämä mun haasteen nimi on Arkipoikki ja ideana on siis pyhittää vähintään minuutti sille, että ei tee yhtään mitään. Hetki, joka on siis vapaa ajattelusta, murehtimisesta, suunnittelemisesta, pohtimisesta ja kaikesta muusta härdellistä, mitä tietysti meillä kaikilla on yleensä aina meneillään. Jokainen voi kokeiltua miettiä, että miten tämmöinen harkittu tekemättömyys voisi vaikuttaa omaan elämään, omaan arkeen. Mutta nyt on siis aika ottaa mukava asento, antaa tilaa aivojen tuuletukselle ja pistää arki poikki.